jatketaan vähän tuollaisesta otteluviimeistelystä, siitä kisapiikkauksesta, mikä on sen penkkipunnerusohjelman ohella sellainen yleinen asia, mitä kysytään, niin mä nyt esittelen omia versioita, että miten mä itse tykkäisin sen tehdä ja vähän sitä sellainen kökkösuomennoksena kahden muuttujan teoria, niin käydään sitä tässä hetki läpi. Eli nyt jos tulee taas tällainen hieno yläasteen kaikkein pitämä kaavio tuossa noin, täällä menee, tänne päin menee aika ja tänne ylöspäin menee se menee niin kuin vaikutus. Eli nyt lähdetään täältä nollasta ja nyt mä teen jonkun harjoituksen, niin sillä harjoituksella on sellainen vaikutus, että se väsyttää mua. Noin. Eli tämä väsymysvaikutus nousee tonne ja samalla kun tämä niinku aika etenee tänne. Mutta se harjoitus myös samalla kun se väsyttää mua, niin se myös, mä otan tähän toisen väri, se myös samalla nostaa mun kondista. Eli tässä on niinku kaksi muuttujaa periaatteessa tässä käppyrässä, niin sillä harjoitusärsykkeellä se vaikuttaa molempiin näistä. Ja nyt kun tätä aikaa menee, mä teen yhä uusia harjoituksia, niin sekä tämä väsymys että sitten tämä kondis, nämä molemmat nousee. Tämä on sellainen ilmiö, minkä sanotaan nyt tässä olisi kuukausi mennyt, niin toista kuukauden tällaisen harjoitusblogin tehnyt, niin saattaa tuntea fiiliksessä silleen, että joo, että ihan selvästi mulla on niin kuin kondis noussut, jutut lähtenyt toimimaan, mutta samalla myös mulla on niin kuin väsynyt olo, niveliin särkee. Mä selvästi tunnen sitä niin kuin harjoituskuormitusta itsessäni, niin silloin mä olisin niin kuin edennyt tässä dual factor -teoriassa, niin olisin jossain täällä. Ja nyt, mikä tässä nyt on sellainen tärkeä yksityiskohta sen kisaviimeistelyn ja niin kuin kondiksen piikkauksen kannalta, on se, että nyt kun mä lopetan harjoittelun, niin mitä silloin tapahtuu? Niin näistä kahdesta muuttujasta, niin tuosta vedetään, tulee sellainen tilanne, että mä lopetan tämän harjoittelun, niin sitten tämä väsymys alkaa lähteä pois. Ja jonkun, että kun täällä menee tämä aika, niin jonkun ajan kuluttua tämä väsymys on täällä nollassa, mistä lähdettiin se väsymysvaikutus, kasvo ja mä lopetan harjoittelun, niin se menee nollaan. Ja sama käy tälle kondikselle, mikä oli vähän niin kuin piilossa tuolla väsymyksen alla, mutta se kondis roikkuu vähän pidempään tälleen. Ja tässä on nyt jotain tällaisia nyrkkisääntöjä, mitkä taas vähän on tällaista newtonilaista mekaniikkaa, mutta jos se aika, mikä on kulunut siihen, että väsymys nollaantuu, se on vaikka X, niin se aika, mikä kuluu siihen, että teidän kondis nollautuu, niin
no mä käytän nyt tätä samaa, niin se olisi 3 kertaa niin kuin tämän suurin piirtein. Nämä nyt ei ole niin kuin mitään sellaista ydinfysiikkaa, mutta mikä tässä on se tärkeä pointti, on se, että kondis roikkuu pidempään täällä ennen kuin se nollaantuu verrattuna siihen väsymykseen. Niin tästä mallista nyt näkee jotain niin kuin, tai voi jo päätellä, että miten kannattaisi niin kuin tehdä se kisaviimeistely. Eli niin kuin yksinkertaisimmillaan ihan hyvä kisaviimeistely on sellainen, että tässä on tämä perusharjoittelujakso, lopettaa harjoittelun, väsymys menee nollaan, ei tee yhtään mitään. Teidän kondis kuitenkin, nyt kun se väsymys on, missä se tuolla onkaan nollassa, niin teidän kondishan on tuolla niin kuin aika korkealla, niin tässä on jo tällainen erotus. Niin tossahan olisi ihan kiva paikka mennä kisoihin, eikä ollut kummonen viimeistely. Ihan vaan ei tee yhtään mitään. Toi olisi yksi hyvä niin kuin piikkausmalli, mikä sopisi just johonkin harjoituskilpailuihin, mitä tässä mun teoreettisessa vapaaottelijan harjoitusohjelmassa olisi käytännössä joka viikonloppu. Niin jos tämä X, milloin teidän harjoituskaudesta kertynyt väsymys menee nollaan, olisi vaikka 2 päivää, niin, ja lauantaina on kisat, niin lepäätte, ette tee mitään torstaina ja perjantaina. Hyvin pyyhkii, te olette täällä. Eli teidän kondissa on edelleen kova ja teidän väsymys on aika lähellä nollaa. Ja monesti sen väsymyksen nollaantumisen huomaa sellaisessa, vaikea niin kuin keksiä mitä, sellainen niin kuin tiikerin silmä tai sellainen niin kuin ärhäkkyys tai sellainen, että te olette niin kuin kahlittu peto, mikä odottaa, että mut päästetään nyt vapaaksi sinne kisoihin, niin sellainen, teille tulee sellainen fiilis, että odottakaa vaan, kun mä nyt pääsen sinne kehään, niin mä näytän, mitä mä osaan. Verrattuna siihen, kun te olette täällä, milloin tämä väsymys on huipussaan, niin siinä on lieviä sellaisia niin kuin masentumiseen liittyviä oireita, mikä ehkä todennäköisesti johtuu sellaisesta psykoneuroimmunologiasta, että se mihin se niin kuin harjoituksessa tuleva kudosvaurio, niin se välittyy samoilla välittäjäaineilla, mitä teidän mitä on teidän aivoissa, niin täällä huipulla on sellaista pientä alistumista ja masentuneisuutta, ja sen jälkeen kun te lepäätte, se väsymys menee nollaan, teidän kondis säilyy täällä ylhäällä, tulee sellainen hyvä tappajafiilis. Okay. Eli tämä ensimmäinen kisaviimeistely, mikä mun mielestä sopisi niin kuin käytettäväksi jatkuvasti viikoittain, koska te nyt alatte käymään joka viikko siinä paini- tai nyrkkeily- tai potkunyrkkeily- tai mikäli kilpailuissa, niin ihan vaan yksinkertaisesti ei tee mitään, lepää. Väsymys, eihän se väsymyksen tarvitse mennä aivan nollaan, kunhan se selvästi putoo se väsymys, niin tämä erotus teidän kondiksen ja väsymyksen välillä väistämättä näkyy suorituskyvyssä. Sitten seuraava vaihtoehto, mikä mun mielestä riittää ihan sinne UFC-mestaruusotteluun asti. Tässä vaiheessa, kun on tämä perusjakso saatu pakettiin ja alkaa tästä, eli tämä oli sitä perusjakso tähän asti,
ja sen jälkeen alkaa tämä piikkausjakso tänne. Niin saadaan perusjakso pakettiin, levätään, lopetetaan harjoittelu. Kondis lähtee, tai kondis jää tänne, lähtee niin kuin lievään laskuun ja väsymys putoo radikaalisti. Niin nyt odotetaan sen aikaa, että tuntuu, että väsymys on aika lähellä tai nollassa. Ja ollaan varattu tähän sen verran aikaa, että siirrytään vaan siihen noin yhteen kolmasosaan siitä harjoitusmäärästä, mikä on vaadittu tämän tietyn kondiksen tekemiseen. Eli siihen ylläpitävään harjoitteluun. Niin jos mietitään nyt sen kuvaa ja olisi sitten, eli tämä kondis tässä pysyisi yllä noin yhdellä kolmasosalla siitä määrästä, mikä sen kondiksen hankkimiseen on tuolla perusjaksolla tarvinnut käyttää. No tietenkin nyt kun aletaan sitä ylläpitävää, niin se myös niin kuin, aiheuttaa sitä väsymystä tai kuormitusta, niin tämäkin sitten ei putoisi nollaan, että myöskin tämä niin kuin jatkaisi tänne eteenpäin. Mutta tässä mallissa niin tähän olisi varattu vähän pidempi aika, että se olisi niin kuin tyyliin 2-3 viikon viimeistely. Ja miksi tällainen vaihtoehto, tai miksi tämä on yksi vaihtoehto, on se, että monesti vapauttelija, kamppailu-urheilija joutuu pudottaa painoaan ja siihen painon pudotukseen pitää varata täältä joku aika, minkä ajan haluaisi, että tämä niin kuin kondis ylläpitäytyisi tai joku muu täysin suomen kielen sääntöjen mukainen sana. Niin tällä tätä piikkausjaksoa voidaan vähän pidentää. Mutta taas mikä tässä ratkaisee, on tämä erotus. Eli saadaan se väsymys putoamaan niin, että tämä todellinen hankittu kunto paljastuu sen väsymyksen alta. Ok. Kolmas vaihtoehto on sellainen, mitä ei kannattaisi edes näyttää, koska näistä vaihtoehdoista tietenkin jokainen alkaa käyttää tätä kolmatta vaihtoehtoa. Ja nämä nyt ei ole siis mitään lääketiedettä, että nämä nyt on vaan sellaista mutuperstuntumaa, missä on kuitenkin venäläisen valmennustieteen jonkunnäköinen todistusaineisto takana. Eli nyt tämä perusjakso takana, siirrytään tähän piikkausvaiheeseen. Levätään taas aluksi sen verran, että tämä väsymys lähtee putoamaan, kondison säilyy, lähtee putoamaan loivemmassa kaaressa, olo on aika ärhäkkä ja ihan varmasti näkyy sparreissa, että niin kuin tikissä ollaan, niin siinä vaiheessa, kun tämä väsymys alkaa olla lähellä nollaa, niin tehdään nyt tähän sellainen ylitehoharjoitus, missä se harjoituksen kuormitus keinotekoisesti saadaan sellaiselle niin kuin, no periaatteessa suuremmaksi, mitä se harjoitusrasitus on sitten kisassa. Eli tyyliin joku sellainen tehtäväottelu vaihtuvia vastustajia vastaan, mikä sitten vedetään sinne hämärän rajamaille. Ja miten elimistö reagoi sellaiseen todella kovaan äärirajoille tai niin kuin yli supramaksimaaliseen harjoitukseen, niin kondishan lähtee
niin kuin räjähtävään nousuun, mutta niin lähtee sitten täältä myös väsymyskin. Ja tällaisen piikkauksen kanssa pelaaminen vaatii sitten niin kuin todella paljon kokemusta ja kilometrejä taakse ja tuntemusta siitä omasta kehosta, että kun tuossa tulee se kova harjoitus, niin tiedetään, että siihen kovaan harjoitukseen reagoidaan niin, että tämä kondis nousee enemmän kuin tämä väsymys, eli niin kuin tämä erotus pitää olla suurempi kuin tämä. Silloinhan tästä vaan oli hyötyä. Eli jos niin kuin tehdään tämä harjoitus ja tämä pysyy ihan samana, niin silloin oltaisiin ihan hyvin voitu vaan tehdä se ylläpitävä kakkosvaihtoehdon kisaviimeistely. Mutta jos joku on kokeillut ja tuntee kehonsa niin hyvin, että 1 tai 2, 3 on ehkä joku no 1 tai 2 sellaista todella, todella kovaa keinotekoisesti äärirajoille vedettyä harjoitusta, nostaa kondista todella selvästi ja väsymys ei vielä nouse niin, että tämä erotus on suurempi kuin tämä. Silloinhan tästä piikkausmallista saa vielä parhaan hyödyn näistä 3, mikä on aika huonosti sanottu, koska sen jälkeen kaikki tuntee kehonsa niin hyvin, että käyttää tätä 3. vaihtoehtoa, vaikka itse on saanut parhaat tulokset sillä 1/2 piikkausmallilla. Jep. Ja jos mä nyt vielä vähän avaan tätä, puran tätä taaksepäin tänne perusjaksolle, niin se rytmitys siellä perusjaksolla, mä pyyhin tämän taulun välillä. Se perusjakson rytmitys olisi tosiaan sellainen kaksinapainen polarisoitu, että olisi niin kuin selkeä. Tämä voi olla viikkotasolla, tämä voi olla kuukausitasolla. Ammattiurheilija ei välttämättä kannata elää viikonpäivien mukaan, vaan niin kuin optimaalisen harjoitusärsykkeen mukaan. Että on selvä sellainen teknisen kynnyksen blokki. Sen jälkeen sellainen vaihe, missä levätään, tämä teknisen kynnyksen mikrosyklin aiheuttama kondiksen nousu hyödynnetään tällä levolla. Sitten tulee selkeä tällainen tehoon perustuva mikrosykli, mikä olisi suositeltavaa olla kilpailu ja sen jälkeen levätään. Oikeastaan ei tarvitse levätä niin paljon, koska täällä on jo levätty ja yksittäinen tällainen niin kuin tehoon pohjautuva harjoitusärsyke ei kuluta palautumisresursseja välttämättä ihan hirveästi, niin tänne joko heti perään tai pienen levon jälkeen olisi hyvä tehdä se ylläpitävä oheisharjoitus, mikä tässä mun mallissa mä suosittelisin, että se olisi voimaharjoitus. Eli täällä nyt sitten olisi voima ja vaikka tästä laatikosta tulee iso, niin käytännössä se olisi niin kuin 1 harjoitus. Ja niin edelleen tästä. Sen jälkeen taas lähdettäisiin pyörittää sitä teknisen kynnyksen oikein tehtyjen liikeratojen blokkia tai mikrosykliä, lepoa, kilpailuita, voimaa. Tällaisella on varmaan joku hieno daily
undulating periodisation, konjukoitu periodisaatiosysteemi, mikä on se, että keho saa tällaisen yhden syklin aikana erilaisia ärsykkeitä sen sijaan, että olisi joku pelkästään vaikka peruskestävyyteen perustuva jakso, jonka jälkeen joku mikä tahansa tällainen vanhanaikainen on niin kuin vähän ruma sana, mutta niin kuin, eroaa sellaisesta jaksottelusta, missä ei tule lyhyen ajan sisällä monenlaista ärsykettä. Ja tosiaan tämä voisi olla vaikka sellainen mikrosykli, että maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantaina lepo, lauantaina kilpailut, sunnuntaina puntti, maanantai lepo, tiistaina lähtee uusi rundi pyörimään. Tai tämä voisi olla 3 viikon ulkomaanleiri, lepo, harjoituskilpailut, lyhyt voimakuuri, että palautetaan ne voimatasot, mitkä on siinä testipatterista määritetty niiksi. voiman perustasoiksi, mitä halutaan ylläpitää. Eli sellainen vääntö. Ja it's a wrap.